Hyvää huomenta ja tervetuloa aamukahville. Tänään meidän teema on terveellinen elämä. Meillä alkaa uusi teema, terveys ja sairaus, Kimarassa. Ja nyt puhutaan terveellisestä elämästä. Täällä näet yksi osa terveellistä elämää on ruoka. Tässä on erilaista ruokaa, on terveellistä ja epäterveellistä ruokaa. Terveellistä ja epäterveellistä ruokaa. Terveellistä ja epäterveellistä ruokaa. Elena, mitä mieltä olet? Onko tämä terveellistä vai epäterveellistä ruokaa? No, minun mielestäni toinen epäterveellistä. Sun mielestä epäterveellistä. Joo, kyllä. Mä olen samaa mieltä, Elena. Olen samaa mieltä. Paljon sokeria, kyllä. Valkoisia vehnäjauhoja. Tää on epäterveellistä. Nyt, kyllä. Muhammad, näen mikrofonin. Toimiiko sun mikrofoni, Muhammad? Joo. Jes, hyvä. Hei, kiva kuulla. Muhammad, mitä mieltä olet? Onko tämä ruoka, hampurilainen ja ranskalaiset, terveellistä vai epäterveellistä ruokaa? Epäterveellistä. Epäterveellistä ruokaa, kyllä. Joo. Joo, niin on. Olen samaa mieltä. Se on epäterveellistä ruokaa. No, entä Sale, mitä mieltä olet? Täällä on karkkia. Onko karkki terveellistä vai epäterveellistä ruokaa? Epäterveellistä. No sekin on epäterveellistä ruokaa. Kyllä, niin on. Paljon sokeria, paljon rasvaa, paljon valkoisia vehnäjauhoja. Kirjoitan tuonne chattiin vielä. Paljon sokeria. Paljon rasvaa, paljon valkoisia vehnäjauhoja. No, entä marjat? Elena, mitä ajattelet? Onko marjat terveellisiä vai epäterveellisiä? Kyllä, terveellistä. Tosi terveellisiä. Superruokaa. Kyllä. Ruokaa. Tosi terveellistä ruokaa. Ilmainen voi olla. Joo, metsästä. Voi olla. Kyllä. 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 Marjat on terveellisiä. Marjat on terveellistä ruokaa. Terveellistä ja ilmaista ruokaa, kyllä. Jos poimit itse. Kyllä. No, Muhammad, mitä mieltä olet? Onko tomaatit, avokaado, kananmunat terveellistä vai epäterveellistä ruokaa? Terveellistä. Terveellistä. Eks vaan, terveellistä ruokaa. No. Muhammad, syötkö sinä vihanneksia? Syötkö vihanneksia, kasviksia? Joo, kaikki vehnästi ja tomaatti joka päivä. Joka päivä. Joka päivä. Joo. Kasviksia. Joka päivä. No. Vihreää. Hyvä juttu. Hienoa. No, entä Sale, mitä mieltä olet? Täällä on oliiviöljyä. Onko se terveellistä vai epäterveellistä? Kyllä, se on tosi terveellistä ruokaa. Joo. Käytätkö? Käytätkö sä oliiviöljyä? Totta kai. Kyllä, kyllä. Salaatin kanssa joka päivä.
Noin. Okei. Kyllä, kyllä. Hienoa. Hyvä. Kysyin, käytätkö oliiviöljyä? Käytätkö oliiviöljyä? Okei. No sitten katsotaanpa. Eli on tärkeää totta kai, mitä syöt? Mitä syöt? Syötkö terveellistä vai epäterveellistä ruokaa? Tärkeää on myös, milloin syöt? Milloin syöt? Syötkö säännöllisesti vai epäsäännöllisesti? Ja nyt katsotaan seuraava dia. Täällä on uni. Täällä on uni, on myös tärkeää. Hetkinen. Noin. Uni. Miten nukut? Miten nukut? Kun mikä on uni? Kun sinä nukut, sinä näet unta. Ihmisen terveydelle on tärkeää ruoka ja myös uni. Miten nukut? Nukutko hyvin? Huonosti. Heräät monta kertaa yöllä. Nukutko riittävästi? Riittävästi. Esimerkiksi 7 tuntia. Vai nukutko liian vähän? 4 tuntia, 5 tuntia. Ei riitä, liian vähän. Nukutko säännöllisesti vai epäsäännöllisesti? Säännöllisesti menen nukkumaan joka ilta 10:00 ja herään 6:00 kello 6. Vai nukutko epäsäännöllisesti, joskus menen nukkumaan kello 12, joskus menen nukkumaan kello 9, epäsäännöllisesti. Muhammad, miten nukut? Nukutko hyvin, huonosti? Leena vähän nukkuun. Sinä nukut vähän, kyllä. Joo. Liian vähän. Liian vähän, kyllä. Koska... Miksi nukut liian vähän? Minä en paljon nuku. Maksimman 4 tuntia ja 5 tuntia. Joo. Joo. 4 tai 5 tuntia. Nukun liian vähän. Liian vähän, joo. Kyllä. Ja eikö vaan, että koska sinulla on yötyö? Joo. Joo, auto ja sitten kurssille. Kyllä, kyllä. On paljon aktiviteetteja. Yötyö ja kurssi. E-kurssille etuin paljon nukun. Liian vähän. Mm-hmm. Mm-hmm. Liian vähän, kyllä. Liian vähän. Okei. Entä Sale, miten sinä nukut? Mä nukun hyvin. Sä nukut mutta... hyvin. Kyllä, mutta ei pitkä. Vain 6 tuntia. Vain 6 tuntia? Oho, okei. No, ja se on riittää. Hyvä mulle. Riittääkö se sinulle? Riittää, okay. Kyllä. Joo, se on hyvä mulle. Se riittää. Se riittää kyllä. Minulle. 6 tuntia riittää. Mulle kyllä. Ei riitä. Mä tarvitsen 7 tuntia. 7 tuntia on hyvä. 8 tuntia, tosi hyvä. 6 tuntia on liian vähän. Entä Elena, miten sä nukut? No, minä nukut riittävästi 7 tuntia. 7 tuntia. Nukutko Elena säännöllisesti vai epäsäännöllisesti? Säännöllisesti. Säännöllisesti. No niin, kyllä. Hyvä juttu. Hyvä juttu. No sitten täällä on vielä... En saa unta. En saa unta. Kun menet sänkyyn, joo. Ja sitten sinä odotat. Odotat. En saa unta. En voi nukkua.
en saa unta. Valvon. Valvon usein. Kun yöllä et saa unta, sinä odotat sängyssä, mutta et nuku. Ja yöllä, jos heräät, valvon usein. Tai jos menet myöhään nukkumaan, voit sanoa myös, että valvon usein. Tai sitten nukun kuin tukki. Kuin tukki tarkoittaa tosi hyvin. Nukun kuin tukki. Elena, onko sinun helppo saada unta? Nukahdatko nopeasti? Kyllä. Joo. Valvotko joskus? Valvon. Minä valvon. En ymmärrä, mikä valvon. Tarkoittaa, kun yöllä et nuku. Yöllä et. No, jos illalla katson televisiota joskus. Okei, okay. Sitten valvot. Sitten kyllä. Valvot. Kyllä. No entä Sale? Saatko unta helposti? Kyllä mä saan helposti, mutta joskus kun minä juon kahvia tai teetä paljon illalla, mä voin valvoa. Sitten valvot, kyllä. Et saa kyllä unta, jos juot paljon kahvia. Okay. Kyllä, kyllä. Joo. No entä Muhammad, saatko unta helposti? Vai valvotko usein? Valvot usein. Valvot usein, joo. Kyllä, koska on nukut liian vähän ja epäsäännöllisesti, niin helposti valvoo usein. Joo. Voi voi. Okei. Sitten vielä yksi, joka oli meidän teema viime viikolla, siksi minulla on nyt treenivaatteet myös. Liikunta. Mikä on terveellinen elämä? Ruoka, uni ja liikunta. Liikunta. Mitä liikuntaa harrastat? Me treenattiin viime viikolla paljon, mitä harrastat. Harrastatko liikuntaa? Mutta nyt minä kysyn, hyöty liikunta. Mitä se on? Hyöty. Liikunta. Uusi sana. Uusi sana, joo. Hyötyliikunta. Katso tätä kuvaa. Hyötyliikunta tarkoittaa esimerkiksi, minä asun kerrostalossa. Mä asun 7. kerroksessa. 7. kerroksessa. Meillä on hissi. Meillä on hissi. Mutta mä haluan harrastaa hyötyliikuntaa ja mä menen portaita pitkin. Mä menen portaita pitkin. Hyötyliikuntaa, jos työpaikka on lähellä ja mulla on auto, mutta mä en halua mennä autolla. Mä menen polkupyörällä. Se on hyöty liikuntaa. Tai jos menen kauppaan ja painavat kassit, mä laitan repun selkään ja kävelen kotiin. Se on hyöty liikuntaa. Siitä on jotain hyötyä. Myös esimerkiksi siivoaminen voi olla hyöty liikuntaa. Siivoa tosi ahkerasti ja nopeasti, niin ei tarvitse mennä kuntosalille. Se on hyötyliikuntaa. Okei. Hei, kiitoksia. Kiitos. Saleh ja Elena. Kiitos. Oikein mukavaa päivän jatkoa ja terveellistä päivää. Nuku. Joo, kiitos. Syö hyvin. Moi moi. Liiku paljon. Moi moi. Kiitos, kiitos. Moi. Moi moi. Moi moi. Moi. Moi.
Kreikat, niin sanoo.